Alright! Elikkä samat säännöt kuin Ekkusarjassa, 2 minsaa ihan vapaata settiä. Sen jälkeen 2 minsaa tuomari antamasta aiheesta. Ensimmäisenä on verbaali. Okei, onks nosturi mukana? Mä en oo tänään mukava. Lähtee. Mun vuoro väläyttää räppitaidon näytteet. Jo SM:is hakkas ja M-talon täydät. Punchlineit pystyy nyrkeilijätkin tirvasta. Räpit saa Tysonin näyttää balleriinalta. Sylki jäsenlinkis kovesta valu verta. Niin lukusat haluu testaa mut servaa. Spittaa niiden perseen alle liaskaa. Puolet juoksee kotiin syömään alle liaskaa. Toinen puoli tarttuu mikki koittaa esittää. Niin seuraavas poliisi TV-setittää. Lentää lumit jokemään te nurs molle. Jo terroristi kehittelee duuniks pomme. Sota alkoi tänään mun pääsee kirkko lähti. Pakkoa rikkoa äkätet jotka silpo pläsis. Rikko rapit jotka kirkko pääsi niskoin pääsi. Sota tantelelo mun jälkeen irto käsi. Tää kreitsi repis sut räkä leiksi. Mikki on mun miekka ja sun ei kakku veitsi. Vaadit pysäyttää kun sun juoksu jaka veisi. Kärräskene uuteen usko niinku ei oo seilis. Ihmettelet miksei mutsis tullut kotiin. Nappaile osoite milfunter.comi. Kiitos. Oh yeah, sillä oli ensimmäinen kierros. Se oli sitä vapaata. Ja nyt tuomarista antaa jonkun aiheen verbaalille. Verbaali, ole hyvä ja rappaa meille aiheesta Kirpputori. Ja Kirpputori, sieltä voi löytää vaik housut pinkit. Tai vaik käytetyt stringit. Mä nikkaan siellä Kirpputorilla aina shoppailla ja vähän kovistella. Kirpputorit voi tehdä vitumoisia löytöjä. Sieltä voi löytää vaik pöytiä, joissa pelataan vaik pokeria. Ja Kirpputorit löytää vaik käytettyä sokeria tai kummia pornovideoita. Ja mulla on paljon ideoita, mulla on kauppalista aina Kirpputorille. Kun mä lähden Kirpputorille, niin vittu silloin kovistelen ja näytän vittu vakavaa naamaa. Kirpputorille lähetään autolkaa. Ja sieltä ei löydy välli mitään, mut Kirpputorille sitä aina lähtee pitää. Eikä freestylinga nää ehkä lähde, mut mä oon silti ehkä MC. Joo ja vittu annetaan tää juttu vittu tähän päättyy, mut mä en aio jäätyy, mitä vittu. Oh yeah! Tää on se Kirpputori shitti, mistä mä puhun. Rewind! No niin, kakkosena Suomi-sarjassa Edorf. Löytyykö Edorf tuossa? Lappilainen sotamies. Hei, kuka kutsuu? Onks Edorf valmiina Niin. räppäämään? Okei, joo. Yeah. Jengi valosta, rima nostaa, sanapi näkymä uudessa valossa. Jengi kirjoittaa riiminsä valmiiksi, tarjoa itsensä vaaralle alttiiks. Mä en tee sitä, en oo se jäbä, joka ei mitään esitä. Homma kuuluusta reissiltä, mikä miltään muuta, jos halu kuulla. Itsensäni pitää huutaa, niin valo huudella. Jos haluat kuulla, niin pitää kuunnella. Edo heittää rimi tunteella, ei halu tunkeella. Olla oikein kohtelias, mulla ässi hihassa, kuuntelet vihas. Ja näet autos pihas. Tiedä kuka tulee koputtamaan, mutta mun kama on mukava ja heitä muutamaa. Ja rikku suuntamaan, sä et hämmästelemään. Mä hämmästelen nää, sitä ei oo mihinkään, ei oo pikipää, mut ei pistä liikikään pikinä. Aina sitä parasta, nuoresta saakka halunnut harrastaa, jo monet tätä karsastaa, mutta Ja siinä oli aika. Toinen rundi, tuomaristolla on varmaan kinkkinen aihe valmiiksi mietittynä. Okei. Uskokaa tää älkää, tää ei oo sulle valmiiksi räätälöity aihe, mutta tää on maaseutu. Kiitos. Tää kelattu etukäteen. Ainakin pari minsaa sitten. Antaa palaa. Edo räppää landella.
täyttää teidän kaikkien tarpeita. Yeah. Moni kelaa, että Vantaa tai Ivalo. Kuka haluu luoda lantaa? Geri? Se on parasta. Moni täällä hiihtoa harrastaa. Elikkä meitsi pystyy kasvattamaan porkkanoita ja muutaman parsaa vaan. Niistä helposti luulis. Moni kelaa, että Ivalossa ei räppiä kuulis, mut meidän huudis. Se on paljon parempaa, kun edes Helsingissä harrastetaan. Niin makaa kun petaa. Get up, vittu Ivalo edustetaan, yeah. Se on luontovirtu kesällä. Ja käy pesästä. Veitsi on lentänyt yli enemmän kuin hyvin. Hommat on syviin, joo. Veitsi flowta, pitkin pystyy jopa airoilla soutaa. Helsingissä sitä moni ei osaa, joten ei Ivalo kartalle nostaa. Postaa, joten tee Inarijärvestä biisin, parempi se ostaa. Yeah. Ja meitsi kostaa, jos joku haluu Ivaloa haukkua. Oh shit, Yeah. se oli sitä maalaisjuttua. Seuraavana vuorossa varmasti kilpailun isoin mies. Meillä on Solonen talossa. Iso mutta lepposa. Sop sop! Morjes! Solonen on ilmiselvästi valmis. Aikaa! Morjes kaikki! Tästä ei tuu mitään, mut yritetään. Yeah, yeah! En tiedä miksi kuolen, mutta tiedän miksi elän. Elän kuin elän Suomen enkä elän jonkun chitsin perään. Enkä tiedä mitä seuraavaksi heitän. Mä varjoloni kaikki nää MC:t peitän. Sano mitä haluun ihan milloin haluun sanoa. Solonen edustaa koko vittu taloa. Tänään täällä on paljon äpäri talossa. Solonen on seksikäs niinku Ville Valossa on karismaa. Mä oon muuten pitannut mariskaa. Ja musta on ihan saatanasti sitä karismaa. Ja mitä mä sanoisin seuraavaksi? No Solonen on tietysti Jumalan lapsi. Mä oon lentänyt tätä ja ennenkin. Ja mä tukin semmonen MC:t, joka täällä äpällä ja yrittää sanoa, että Solonen ei oo seksikäs. Solonen on seksimäs syntyssä, sama tavataan ja sama Solonen tuli. Mitä kuuluu? Nosturi huutaa, koska mä en pystynyt tohon keksiin muuta. Mun on pakko sanoa, Zerrella on söpösikari. Solonen edustaa sitä Suomi kolmostivari. Mitä Suomi räppi taitoihin tulee? Mä oon muuten seksikäs ja mä oon vittu upea. Noniin! Seksikäs ja upea Solonen. Toinen rundi, tuomaristo keksi aiheen. Okei, tuomaristo keksi aiheen YK historia. Täällä on paljon MC:itä kovia ja nyt mun täytyy kertoa niitä historiaa. Pian on räpännyt yli 10 vuotta ja mun täytyy siihen luottaa. Et se nää kaikki äpärät tuottaa, Solonen ei sano todellakaan suottaa. Nää MC:t on oikeesti taitavia Solonen, mä tulin tänne vähän liian aikaisin. Mun piti tulla vasta illalla ja Solonen tulee tänään viettäyä sillalla. Silta missä se silta sijaitsee, Solonen ja tää jäbä tässä vähän haisee. Älä tuu lähemmäksi, mä en kutsu sua ystäväksi. Ei minä pahalla en tarkoita, mun tommoset jäbät yleensä seurasta niin karkotan. Mä oon jäbä, joka on ehkä vähän lihana, mut mun mielestä mä oon todellakin seksikäs ja ihana. Ja mikä se nyt aihe oli, Tomi ei muista. Niin historiaa pitäis kertoa vielä tähän vähän enemmän. Ja mä oon se Suomen seksikäin skenemän. Mitä muuta voisin sanoa tosta? Historia on niin vanha, et se vois ostaa. Mä en tiedä enää enempää, joten en mä tiedä. Anna olla, tää alkaa hyytyä. Miten tää pitkä päätyy, koska nyt tuli tilanne, että Solonen jääty. Ojaa! Pikku Solonen! Ja viimeisenä Suomi-sarjassa myös, kuten myös Enkku-sarjassa Pial. MC valmiina. Joo, pois pikkuhiljaa lähtee. Jättää muille MC:ille tähteen. Jos musta tuntuu, että nää MC:t nykyään tässä paikassa ei oo ainakaan nähnyt 5 tähteä. Tai muutenkaan 6 tai jotain juutalaisten kuvioa. Mutta mä voin sanoa, että mä oon niinku akraali, sakraali ja juustoakin on syönyt joskus. Sen takia mun vatsa kärsii.
Mä näen ihmiset, ne on nälkäisiä. Mut oikeesti kaikki nää jäbät kyllä rämättää ainakin sama tyyli. Mut kuten en mä ikinä näin niin lyyliin, kävelevä ohi, ja sais niiden tyylin muuttumaan. Koska oikeesti kun mä kuuletaan paskaa räppi, mä rupeen suuttua mutun mustasta ja punaiseksi tai muutenkin erikoisen näköiseksi. Ja musta tuntuu, että tässä maailmaa rullottaa muukin kuin seksi. Mutta kun iso äijä oikeesti oli eksiksi, tai tois viimeiseksi, mut kaikki menee aina seksiin. Eks niin? Todellakin mä oon niinku next G. Seuraava gangster, joka vittu rullataan hommaa niinku hamsteri. Se on vittu joka päivästä samaa vittu sinkoa. Toi läppä oli semmoinen, että oikeesti jos sulla olisi osinkoa tai jonkinlaisia pörssimetrin suhteita, niin sä et edes tekis rahaa. Miten se MC tajuu nykyään, että tää maailma on paha. Jos sä jatkat pahuutta toiselle, ei mä kerran koske, mä vaan sulta soita. Ja koskeeks se sua, jos mä aun mun päätä? Auko onks kukaan muu tänään kääntää kakkii mulle, koska mä oon seurallisesta bändistä. Luuleeks jengi, et mä oikeesti händlään shittiä? Mä todellakin händään sitä niinku mun naista. Mä pidän siitä kiinni varpaista, hieron niitä ja hieron niskaa, jos oikeesti kipeänä. Mä oon hei, Hyssä on paras räppäri livenä. Koska oikeesti jengi ei tajuu miten se tulee, kun se tulee nauhalla. Joo, sä voit nauhalla. Oh yeah! Onks Kulmanistolla aihe? Aihe on jokaisen klubilla kävijän ystävä, iso mies mustissa ovella, portsari. Okei. Joo. Yksi kerta mä lähdin klubiin, en päässyt sisään aina minkä takia, koska ovella oli mun isän näköinen jäbä, mut se olikin hodari. Itse asiassa oli testosteronilla tehty hodari, joka oli syönyt itsensä kipeäksi. Sitten tuli tälleen näin, se ei ollut hyvä päivä, se näki, että mä olisin joku hirveänlainen, koska mulla oli oikeesti tiukset tehty tälleen, ne oli kuin sarvet. Mutta ei oikeesti hei sä äijä tarvii oikeesti uuden ammatti, mä voisin olla sulle opo. Koska musta tuntuu, että sä oot Kelavalla syntynyt, sun ensimmäinen auto oli mopo. Ja se oli just semmonen, millä kulkee 20. Mut hei joo, tiedätkö mitä? Se homma mua tympii. Ja jos mä haluan mennä friendien kanssa pitää hauskaa, niin siellä pitää olla vittu kaljupäinen äijä, joka nauraa. Silleen, että mä en oo saman näköinen kireä farkku nakkarotsi. Ja tiedätkö mitä, mä oon straight out hoopbaksi. Eli suoraan vittu matkat kehis sisään. MC, hei, antakaa lisää. Heittää vettä löylyy, siis vettä tiukaalle. Ja MC te tajuu, että ne astuu liukkaalle. Jälleen mä vittu slikki, nyt mun räppi on tarttuvaa. MC te tunkos ja vittu lunta ja parkuu vaan. Karkuu vaan äitis mua tissikkineen. Se on tehty hampan naamoille, koska se on inettiin. Kun se inettiin, sulle linettiin, tajusit sä. Ei sitä hampan naamoille, kun se on liikaa sitruunaa. Ei se mitään, naistaka. Kirkko, mä tuli kuulemaan niinku kirkko. Mä kolmattelin ja takaisin ja sit takaisin. Oh yeah! Kulmanisto miettii pienen hetken ja sen jälkeen siirrytään suoraan tokalle kierrokselle. Sä heittää femmat tähän alkuun tietenkin. Onnea. Sä et tarvii sitä, mut yrit. Okei, joo. No se lähtee tästä. Haukotutta sun kaltasi ämmin viestä, Mäkkärin nussit kavi ja mängin miestä. Ja jos tää Kokkolasta, pitäiskö meidän sääliin tätä Ottolasta? Yeah! Tää vittu paskoava lavan, se ei näytäs geimi, vaikka oisin vaskona kama. Ja sniffas joku valkeet viivaa, mulle sä et oo mitään muut ku homosteleva balleriina. Räppäs ku Deeku, ja sun uuden muijan nimi on Teemu. Come on, pitäkää ääntä, mä oon se joka tän jävän niskat tulee kääntää. Ja käänsin niskasi, sulla on joku Schwarzenegger, mut ilman lihaksia. Yeah! Mä tulin tänne selittää jotain upeeta, mä oon ehkä vähän seksikäs, mut myös tukeva. Ja sä tuu sano mulle, että mulla on kylmiä riimejä, mä pystyn piestä sut ja sun tiimiseli. Mikä se oli? Mä sanon svatti, etsi itselle suusi ammatti, se kannattais jatkaa kyllä, Solonen on se mies, jolla on kyllä stringit kyllä. Mä oon biseksuaali, mut mä tykkään työtä jäbä anaali, mä teen kaikenlaista vero, mitä minkä tehdä. Ja kun mä katon, niin mä saatan ammattilaisen nähdä, mut mä en valita siitä sitten pätkääkään. Mitä tämmöstä tapahtuu, tulin tänne räppäämään. Tää jäbä tuli tänne battlaan, se päätyi himaan palle ja räplää. Ei toi jäbä osaa, se on vähän niinku... Miten? Mä sanon spatti, kannatti harkita tarkemmin. Okei, mä oon vähän hukassa. Mut jäbällä jotain pöpöjä tukassa. Ja seuraavalla rundilla jotain kivaa munassa. Ja tulla jätkällä tauteja munassa. Joo. Okidoo. Se on toinen kierros. Joo, okei.
Sä luulet olevas joku vitu HC. Sulla ei kumppailee niinku sulla ois joku ADHD. Yeah. Eli keskittymishäiriö ja meitsi päissäni jo. Mut mä tulin tätä jävää servaamaan. Ja vittu mikkei blessaamaan. Solonen, sä oot vittu, sulla on isot tissit. Ja sä oot mulle pelkkä vitsi. Ja tiedät mistä homma lähtee. Sä oot vittu huora, sä et oo mikään MC. Mä tulin mikkei suutelemaan. Ja tuu mun laineen tänään kuuntelemaan. Ja tiedät miten tää juttu päättyy. Tää jävä tulee tänään jäätyy. Sä et mullainen, vittu sul näyttääks sulla ois naamas mällit. Ja silloin pipo pääs kun se parturi oli kännis. Se on niin vittu tyyliton. Sä et tiedä vittu mitä mulla vittu lyys on. Ja vittu sammuta MCD uri ku katulamppuja. Sä oot vittu kannuissa, pistä sut laskee lampaita. Sut puto tänä ilta lavalle hampaita. Älä Rane yritä arvata. Mä oon vittu varma tänään. Ja luuseri tossa mänää. Okei. Yeah. Yleisö varmaan haluu tiedä mistä tänä iltana mulle lähtee into. No 500 € on pääpalkinto. Ja mä ostan niillä sun torjaksi ja tatuoina Butleri sun selkään norjaksi ja kovaksi MC:ksi ne mut luettelee. Ja sulla about tähän tasoon semmonen about 5 vuotta menee. Mitä tää ja... Mä en tiedä mitä mä sanoisin seuraavaksi, mutta mä kaijan sut servata saatanan natsi. 2 lasta sulla on. Samalla lailla kun mulla on, sä oot aika munaton. Mä oon nähnyt monta tapoista täpärää, monta tilannetta ollut samalla lailla täpärää. Mä oon liian kännis ja battlet ei lennä niinku pitää. Lähes se jäkkä ottaa turpaa itää. Miten mä sanoisin vielä, tää jäbä ei todellakaan mun nimestä tiedä. Jos ei yleensä tiedä, niin mun nimi on Solonen. Mä oon se jäbä jokainen vähän kusipään olonen. Mutta oikeesti onhan rento tyyppi, älä tuu tänne nyppii. Mä hyppii sun sissi saa se sun sassa. Ja sitten seuraavana vuorossa. Kyllä ne tietää. Nyt taas hieman konsultoidaan tuomaristoa. Alright, seuraava battle. Piali vastaan Edorf. Tervetuloa lavalle. Yeah. Taas nää, terve. Mä oon oleva. Yeah. Rehdis. Samalla kun Pichal teki 0 pistettä, yleisö alois sitten 0 pistettä. Turha purista, sillä Edorf sut puristaa. Puristaa susta mehut tulos. Jep, tiedät mikä on lopputulos. Tie sut tää alkaa anelemaan. Mun edessäni pakenemaan. Me rakennetaan imperiumia. Jos sä luulet voittamas mut, sä näet unia. Käytä kuvia, ettei tuu uusia sun kaltaisia. Edes saa naisia siinä missä sie saa miehiä. Synnytä bitchaleja pieniä, jota kukaan ei halu koskaan nähdä. Edo sentään osaa tähtää ja se ampuu sua päähän. Yeah. Sä friisät ja chokkaat kun menisit jäähän. Tämähän on aivan vitun karua. Battle voitto se ei oo tarua. Mä en kerro satua. Yeah. Edo nousee kohta taas se satulaa. Sun pitää siitä astua alas. Mulla on kuuma kissa, sulla on valas. Eikä saatana kumaa hämmää. Yeah. Sä et voi ees mua lämpää. Jos mä olisin keikalla, sun pitäis naamas vaan meikata. Joo. Mä en oo ikinä uskonut meikkaamiseen muutenkaan kostuumiläppiin. Luotan volyymiin. Ja siis mun nimi on Pialli, ainoa jäbä täällä kein on laskeutunut pallin. Ja oikeesti, jos sä sallit, mä kertoin sulle asian, sun räppi ei tippu vaikka sä oot spitaaliin. Eli jotenkin tää menee ihan oudosti. MC tykkään ei tehdä, että mä teen loukkoi niiden tyylitajuihin. Tää jäbä räppää silleen, että se ois just aloittanut sen tekemisen. Eli mikä? Sen vokabulaarisesti ajatuksellisen virran, joka syntyy jossain sisällä pään jossain ystyröissä. Nää jäbät oikeesti
pyörii perseen laitasissa ympyröissä tai missä syömäreissä. Kaikki MC, ne pitää meistä, jos me pidetään niistä, mut oikeesti mä en dikkaa kenestäkään. Edolfi on hyvä jäbä, mut mä en meistä äänestää. Joten älä äänestä säkää niinku jotain bushia. MC nykyään ei, hei, ne on vähän niinku tussi, josta on lähtenyt inkki veke. Eli niille ei tee yhtään mitään. Mä oikeesti nykyään käsitä, miksi tätä räppiä tehdään. Ei kelläkään yhtään mitään sanottavaa. Ja nyt kun tulee tänne näin, hei mä haluun saada rahaa. Joo, kyllä mäkin haluun saada. Mä voin tehdä sitä rehellisesti. En siitä vähän niinku jonkunlainen orgaaniseksi. Mikä orgaanisesti tehty tuote. En siitä ei oikeesti oo mitään muuta kuin huolehäivää, jota mä nykyään vaan käytän. Mun näitä käsiä jokin, et se on jokin Round 2, fight! Jauhetaan sit paskaa, kun ei tuu mitään. Yeah. Jengi tietää missä kulkee aika jana. Sä oot liian vanha, katsotaan sun sanoisit taikasanat. En tiedä miksi ees räppäät toille. Jengi uottaa sut kun puhuisit genetikoille. Voi et mua haastaa, en oo päästä pärhästä. Se on vaan saastaa, niinku juusto, meitsi sinut raastaa. Pistä palasiksi, turha minulle alkaa bitchi. Sä otat poskee, turha yritä Edolfi edes koskee. Jos ette oo käynyt Lapissa, niin tiedät, että jos mä painan napista, sä alat pakista. Pakista ulos. Jääpä räppää niinku sun kieli ois Pakistan. Siitä ei saa mitään selvää. Meitä se on pelkää. Sä saat selkää. Mutta Edo ei tuu saamaan ikinä selkään keltään. Joten sun pitää vaan paeta. Ja ne kortit jaetaan. Mulla on 5 ässää. Sä oot häntä päästä. Mä en häntä päästäis mikki enää. Sä et tuu räpää iki enää. Tää on Popstars. Mä sanon kiitos, riittää matka ulos, kutsu seuraava sisään. Oikeesti hei, mä en jaksa räppää, tää on niin paskaa läppää. Jengi ei pysy edes beatissä, me ollaan vittu Championship MC:tä, what the fuck? Joo, nosta ittees oikeesti nyt jonkunlaiselle tasolle hei. Joo, ennen mä kelasin sen, sun takia hip-hopi melkein joutu kuolemaan, mun mä pelastin sen. Vaikka sä oot vittu elastisen notkeen rotta, niin mä voin sanoa tulo kolo ja sinne mä sut kotaan. Ja sua sä kotaan ja teen sulle tää kodan, eli se mikä kodan, jossa on vittu lappilaisessa maisemassa. Oikeesti hei jäbä haluu saada naista, mut sä et saa koska sä vaan... Mä en edes kerro siitä enempää, mä käännän mun cheekkiin. Jos jäbä tulee kuuntelee ja dissaa mun musiikkiin. Mä oon uniikki, joka löytää tasapaino. Ja sullaisia MC mä paino, mä saan vittu raivokohtaukseen ruudun vittu rääväsuuks. Ja sen jälkeen kun mä näen tommoista läävää, juu mä en jaksa kuunnella. Mut tuntuu mä laitan vaan avaimeksi reikää ja laitan sen lukkoon sen korva. Koska ei nää hommat oo sellaisia, että jengi jaksaa kuunnella tätä paskaa. Ja sit vielä joku tän DVD vielä ostaa ja maksaa sit muutama euro. Oikeesti älä osta, anteeksi. Tää on vittu paskaa postia, mitä jengi tulee tiputtaa tästä mailit. Ensin on vähän niinku ne on missannut detailit, eli niillä on mitään sanottavaa. Ja tyydyt on vähän niinku hei joo, harjoitelkaa pikkusen enemmän. Käyttäkää aikaa, oikeesti menkää vaikka vittu laulutunnille vaikka. Niin vaikka tuli 2 kertaa, mun mitä se haittaa. Koska tää meni kuitenkin paremmin riimiin kuin kelläkään ei vaan niinku maikkaa. Ja sä oot vittu oppilas, sä oot toipilas. Mä oon tohtori, jolla ei oo patience, eli mä oon kärsimätön. Ensin tulee vähän niinku vähän pätä sillä tyylillä, koska ne ei tajunnut mitä kun mä olin niitä vittu hypnotisesti kyyliä. Tein sut jotain teppuja, vittu hattuja. En tiedä arvo mitä, kanineja. Ei sä rimmata. Edolfi tuli täältä hatusta. No niin, otetaan saman tien finaalibattle. Meillä on battlessa vastakkain Verbaali ja Pial. Westlife is the best life. Mutta missä on Pial? No mä ajattelin, että onks tää jengi jotenkin ihan vittu friikkejä ja järkeä, noin. Mitä mä syön? Mä oon vegaani. Verbaali aloittaa kuulemma. Antaa palaa. Jaa. Okei. Vastassa Pijalli bitchi, mun korvat vuotaa vert kun kuulen Sebrolistiksi. Ja onks jengi kuullut Sivari? Pijalli, 40-vuotias homo, joka kävi Sivarin. Ja
Ja oot liian vanha, sua vituttaa kun sun vaimo ei anna. Come on. Ja vittu sulla on metsi virtaa sun kurkun auki. Täriset kun sulla on joku Parkinsonin tauti. Yeah, come on, pistä parastas, mut et voi olla tätä MC vittu rakastavat. Mä servaan sua niinku Tupac Mobb Deepi. Sun mielestä on tyylikäst vetää off-beatiin. Musta tuntuu, että sä teet sitä koko ajan. Musta tuntuu, että sä et ole löytänyt vielä tapaa. Millä sä pystyisit pysyä beatissä, vaikka jos sä olisit jossain bändissä rumpaliin. Arvo mitä mä sanoin, että hei soitetaanko humppaan, niin toi jävä ehkä pysty silloin. Kun se on vittu mun hittaampaa. Nykyään nää jävät on vähän niinku sanonut naamaa. Ja puhuu musta mä oon liian vanha. Mut oikeesti mä laittais sun leivän päälle mitään muuta kuin mun mäti tahna. Sä oot sen näköinen jävä, että sä tarvitsit saada vähän testosteronia. Oikeesti, hei toi jävä, se ei kerro niitä asioita, mitä se oikeesti ajattelee. Se pitää vittu kostyymiä. Mut arvo mitä, mä pistän vähän korkeammille volyymille. Eli siis sinne missä järki kulkee uudella tasolla. Mä tuun ja lassutan sut niinku jonkunlaisen pienen härän poikasen. Mitä vittu väliin mä hoidan sen homman kotiin. Jengi luulee että saa joku poti tai jotain vittu kullahiekkaa. Eli siis semmoista katin kultaa. Ja jengi painii jossain mullas. Mut multa löytyy tulkaa sisältä koska mä tulen kantaja. Ja en siitä seremonian mestari tietäpä anna vaan täysellä vittu sitä prossaa. Koska enempää ei mun kotsaa anna anteeks. Hei mä luulin sovittu vanteeks tai ranneet auki. Ja lanteen joka heiluu niinku semmonen havaji. Tiedätkö mikä se on? Hame hame. MC kun näkee mut ne lähtee haneen. Mä rupeen panee vittu lyrikoista tyylejä jotka aina pysy perässä. MC niinku sä vittu aika herätä oikeesti kamppeessa kerätä lähtenyt kun menee muualle. Oda uusi ammatti. Koska näköjään ei tajua MC't mä oikeesti ahmatti. Mä syötin kaikki yhdellä. Tuka vittu kaikki tohon riviin. Mä voin sanoa että kukaan ei pysty nostaa kiviin. Kukaan ei pysty nostaa kiviin. Okei, ja. Oho tänään meitsi pissatalki, mut kun sä syljät sun suust tulee pissakaali. Yeah, laita vitu simppeli riimiin, ne sopis vaikka vitu kimmelibiisi. Jos sä voitat tunti, oot nähnyt uni, et voitanut vaik sä nussit ruudiin. Yeah, onks sun loppuks sun laidit vai onks sun ongelmia? Must tuntuu et molempii. CPtkin on sua nopeempi, et voitais vaik viettäisit tuomaristonkaan yö hotellis. Ja come on, metsi paiskaa sut vittu alas lavoin. Yleisökään sais selvää sun sanoist. Sä oot vittu liian kännis, liian rännissä. Ja frontas parhaalle. Sun putki katkes kun joudut leffateatterin kassalle. Duuniin, tänään tulee ruumiin. Ja vittu tää on mun duuni. Ja luulet et nää on jotain vittu elokuvia. Mut metsi ei tää niinku vittu Badlandsin ruudiin vastaan. Jätkä vittu 50% mä en saa selvää. Eli onks tää 50% Saksaa? Oikeesti. Mulla ei mitään inspistä heittää tommosta jäbää vastaan riimiin, kun on vittu mitään järkeä. Joo, musta tuntuu, että tää ei oo mikään finaali. Meikäläinen on makkara ja sen päällä sinappi. Ja se on vittu Turun sinappi. Ja jäbä on oikeesti kuullut sitä ja ollut semmonen jäbä, joka riimit ei edes ikinä pääse sen staattisen yläpuolelle. Mikä on vittu tellus. Näytä sun peppus. Tos jäbäs oikeesti ei oo riimiä niinku siinä on tänään mitään reppus. Sä ajattelin tyhjentää ton missekorin tuon takaa. Arvo minkä takia? Koska se on nykyään niin vittu vapaa. Joka haluu ainoastaan tehdä tätä juttua sen takia, että se on joku vittu räppäri. En siitä ei tajunnut, että ne ei kässänyt tätä kässäriä. Tässä ei oo mitään kirjoitettu. Ja nää jäbät oikeesti ne on vähän niinku ilmoitettu tekstille jonnekin seinään, että nää on ulos. Koska MC nykyään teidän päässä ei oo tungosta ollut ikinä. Mä en sanonut tulos, mä sanoin tungos, koska sä et oo vittu ikinä ollut liikenneympyrässä, missä on 50 000 autoa kässäänsä. Ne on niinku mun ajatuksia tällä hetkellä vittu ne pyörii. Ja nykyään nää MC't on niinku napannyörii. Pilkut ja yt vielä siinä. En sit nykyään luule, et mä oon liian vanha se siitä. Vittu, mä oon niinku viini, se paranee kun se vanhenee. En sit on vähän niinku hei kalat veteen heitetään. Ja laitetaan vittu semmoseen pisteeseen, et se ollaan pienes lasikupposes. En sit ei tajunnut sitä, et on niinku ukkoses tällä hetkellä. Koska mulla on salamoita ja mulla on vittu pilviä. Mä katselen sun silmiä. Oot sä vähän niinku selviö, oot sä jonkunlainen vittu edellinen anorektikko, joka yrittää olla fätti. Nykyään en sit jätetä pelkästään ripulin paskavanoja. Koska ne näyttelee niinku otetaan vitu kanoja. Käännittä! Todellakin just sellas. En siitä on vähän niinku jostain B-luokan leffasta. Mä en dikkaa mitenkään niiden tyyleistä tai niiden karikatyyreistä tai muutenkaan niiden maneereista. En siitä on vähän niinku vanereista tehty. Mä potkin ne kakki, vaikka mä en ois karate kitti. Whatever sahtii tää juttu on. Mene alas kaivosta aivo. Oh yeah!
Mä oon pahoillani, että mäkin menen huono alaspäin, koska mulla ei mitään inspistä heittää freestyle tässä bossassa. No niin, se siitä. Tuomaristo miettii 5 minuuttia, sen jälkeen palkintojen jako ja sitten on voittajafiilis. Eli mä tässä välissä poistun dramaattisesti ja tuun lavalle dramaattisesti. Rauhaa ja rakkautta, nähdään kohta.